mikä se tämä tämmöinen on? Hei, hei, hei. Hetkinen. Reaktoons. No, lähdetäänpä katselemaan. Mikä se on tämä? Mikä ihme tämä on? Jumaleisen. Joo. Erittäin mukavaa vuotta 2024. 2024 perjantai aamupäivä. Ja näin ikkäästi. Kokeillaanpas, minkälaisella tuulella toverimme, ystävämme Karikan Tunes. No itse asiassa tämä ei ole kyllä Karikan Tunes, vaan tämä on Pönttö Tunes, kolmisilmäinen Muttersoni. Näin se on. Ja siihen hyvää keskelle. Ei minnekään. Unfortunately, no. Juu, uusi vuosi meni erittäin hyvin. Pata tuli tyräytettyä taivaalle. Mikähän se oli nimeltään pata? Joku hetkinen Suomi. Ei se Suomi pataa vai? En nyt muista, mikähän se nimi nyt oli. Joku Suomi-systeemi. Ja Wildiviilto, kiitos! Tyhmo! Ja kyllähän se aika komia oli. Ei mikään siis mitä parhaimpia, mutta vallan riittävä kylläkin. 50-köhän se maksoi. Mukava. Ja syötyä tuli hyvin ja pikkusen hörppäiltyä ilolientäkin. Kaikki mä oikein mahtavasti. Kyllä vain. Sinne pikkukeltaista... Ei... Joo, tässä on nytten... On ollut sanottaisiko, että pakkasta niinku ihan riittävästi. 35 astetta on tällä hetkellä. Ja koko tämä viikko on ollut kyllä semmoista... Päälle 30, että ihan mukavaa pakkaskeliä. Niinpä sitä talvella täytyy ollakin. Ei siinä sen ihmeellisempää. Sitten kun kesä tulee, niin sanotaan, että voi kun on niin kuuma. Noni, nyt hyvä! Ei. Ei minnekään. Joo. Mutta katsellaanpas kuulkaas, että minkälaiset on Krakan Tunesin viikonloppufiilikset. Kyllä te pääsette kelkkaan mukaan, jos tässä alkaa jotain maagista ja mystistä ja mahtavaa ja megalomaanista tapahtumaa, kuten nyt! Luhari! Ei jaksa kaivaa tuota. Jaksaa. Hyvä. Ja vasempaan reunaan. Kunnon mälli. Pujaa! Oli kyllä semmonen mällykäinen, että hohoe. Ja pinkit. Tässäpä samalla kuulkaas vaklailen vähän iltalehteä. Niin. Noni, joko nyt hyvä? Ei. Ja luharihan sieltä olisi tuloillaan.
Maija Poppanen tähti Lynis Jones on kuollut. Mutta sanotaanko näin, että näyttelijä Lynis Jones oli kuollessaan 100-vuotias, niin ei ehkä niinku semmosena mahdottomana yllätyksenä nyt ole tämä kylläkään tullut. On pitkän elämän saanut elää Lynis Jones. Valonsa loisti kirkkaana 100 vuoden ajan. Semmosta se on. No kaivan nyt se. Ei. Toi on kyllä surullinen homma, tämä Pallaksen lumivyöry. Mikä oli, ja siinä menehtyi sitten tämä 37-vuotias äiti ja 12-vuotias lapsi. Toi on kyllä surullinen juttu. Ja Ilta-Sanomien puolella on kuulkaapa semmoista tarinaa, että sää lauhtuu, mutta vain hetkeksi. Nykyilmastossa poikkeuksellinen tilanne. Meteorologi muistuttaa, että kylmyyteen on selkeät syyt. Suomineito on päässyt tai pikemminkin joutunut kärvistelemään melkoisissa pakkasissa viime aikoina. Ilmatieteen laitoksen päivystävä meteorologi Tuukka Keränen muistuttaa, että kylmyyteen on selkeät syyt. Suomen yllä on ollut jo pidempään. Nyt on tainnut pienoinen virhe, errori tulla. Täällä lukee, että Suomen yllä on ollut jo pidempää. Ei se ole pidempään. Korkea paine, joka on pysynyt paikallaan samalla kun idästä on tullut hyvin kylmää ilmaa Suomeen. Ensi viikolla luvassa on kuitenkin muutos korkeapaineen väistyessä vihdoin Suomen yltä itään. Samassa myös ilmavirtaukset kääntyvät lännen puolelle, jota Föhön tuuli vahvistaa entisestään. Mutta nytkö on Garga semmosella meiningillä, että ei jumaleisen luikauta pönttöä auki perjantain kunniaksi. Kule. No, vielä tässä on balangea hivenen. Laitetaan mylly jauhamaan. 3 ei riitä minnekään, 3 pötkylä siellä alhaalla. Valitettavasti. Kaivan nyt se luhari. Ei. Ja vinkkejä. Siinähän ei paikkaa olisi tainnut olla. Ei. Se on kuulkaas tehtävä semmonen peliliike, että tiputetaanpa 40 senttiin betsiä ja otetaan 600 euroa sieltä. Pinkit tuplana 1500x. Tyhmo. Näin me teemme. Taktinen peliliike. Noni, tästä se lähtee. Joo, siitä lähtee. Kyllä. Jep. Ja villi viildo siihen. Näin juuri. Joo, kyllä. Ei se kaukana ole. No joko nyt. Ei. Mutta hei. Ei, hei. Hei, ei. Pinkkiä ylös. Hyvä. Ja nyt tähän. Vieläkö lähtee? Ei lähe. Siihen tiputa. Hei. Odottakaapa pienen hetki. Tarkistus, vai tarvitaanko tarkistusta? Tarvitaan.
tää ei jaksa mennä minnekään nimittäin. Tarvitaan tarkistus. Pieni hetki. Tarkistus on aina tehtävä. Aina. Se on semmonen homma, että jonnekin tuonne syövereihin jää sitten ne pinkit odottelemaan muuten. Näin se männöö. Noin. Ja sitten tuolta noin ja noin ja näin ja ja tuosta noin ja näin. Ja ei kun vielä tarkistus kierroksille. Tästä. Näin. 80 sentillä pikaspinnit ja ei kun let's go. Jospa se sieltä pöräyttää jotakin herkkua. Herkkua. Vihreät tulee kierran. Orangeit myöskin, mutta valitettavasti emme saa luharia. Noni. This is not going anywhere. Sieltä saamme luhistumisen, mutta tämä on huono. Tämä luhistuminen on huono. Okei. Okay. Mutta älä tee semmoista, että annat 3. Joo, ja nyt tähän päälle. Kattokaa, tähän päälle tiput. Puuta päälle, vaan tulee uusi kolmonen. Kuka ties? Kuka ties? Karkan kutkuttelija Gale ties. Ja tuota luhistumista me emme tule saamaan. Ei. Pitäisikö meidän käydä, kuulkaas? Karkan Tools pelistä hakemassa massiiviset nousut. Toi oli muuten, toi oli niinku, sanoisinko, että ehkäpä, maybe, probably, brolly, paras villiviilto, wildiviilto, wild. Mitä mä olen koskaan nähnyt. Mitä? Kyllä se taittaa, kuulkaas, nyt olla sillä lailla, että Gargantuuni vei meitä. Me emme vienneet Gargantuunia, anteeksi, Krakantuutsia. Mutta näinhän nämä hommat pyörii ja rullaati rullaapi. Jotenka ei ole uutta eikä yllätyksellistä tämä jää. Niin. Voi. Minä toivottelen kaikille teille, rakkaille kanavani katselijoille, erittäin mukavaa viikonloppua. Ja rapsakkaa keliä. Sikäli mikäli pelailette, ottakaapa te megalomaaniset ja massiiviset kotiutukset, bonukset, voitot, kun meikäläinen täyttää. Ja näin ikkäästi. Peli onnea kaikille, ketkä todellakin pelailette. Niin. Siitähän se viikonloppu lähtee käyntiin ja näin oikein. Tällä kertaa näin. Ja videon, anteeksi, otsikoksi tulee paras
paras tota villiviilto. Onko tässä paras Willy Wildy Wildo Eva jotain semmoista. Kyllä. Mut hei, todella mukavaa viikonloppua kaikille. Nyt kävi näin. Tuttua kauraa, tuttua heinää on tämä meininki. Ja tota, näin päin pois. Niin katsellaan tuossa vaikkapa sitten ensi viikolla uudelleen. Urr!